No niin, tervehdys. Uusi vuosi, uudet kujeet. Tuossa postauksessa lupaili, että ahkiokärry testaamista. Siitä kuvaillen lyhyen video. Ja nyt me ollaan Apupaino Ainon kanssa tuolla. Aino istuu ahkiossa. Tässä nyt heti huomaan, että jos tätä käyttää painon kanssa, niin kannattaa kärryn kanssa pakata se paino tonne mahdollisimman takaosaan. Eli se paino tulee tonne pyörille sillä. Se on muuten aika raskas riuttaa. Tässä lähimehtässä käydään testaamassa, niin katsotaan miten toimii. Ainakin tähän mennessä tuntuu, että ihan mukavasti tulee perässä. Mä voin tuossa kertoa tästä rakenteesta vähän sitten, niin jos joku haluaa itselle rakennella, niin onpahan yksinkertaiset ohjeet. Jes, jatketaan. Näinhän tää homma on helpompaa. Mutta joo, apupainon kanssa niin toimi ihan hyvin. Tää ainakin vielä on ahkio pysynyt tässä levyyn päällä. Mä en kovin tiukkaan tuohon pidistä. Joo, tästä nyt on muutama 100 metriä, niin päästään tohon mehtään. Ei oo sitten kiviä tuossa tiellä, niin Aino pääsee ahkioon istumaan. Mä en oo tätä vielä Aisaakaan testannut tässä, niin nyt on vähän niinku koeveto tälle. No niin, sitten irrotetaan kärry tuosta ahkiosta. Tänhän olisi voinut tehdä jonkin verran kapeammaksi, mutta enpä siinä ajatellut. Mä otin vähän niinku tuon ahkio reunan leveyden mukaan. Se olisi voinut olla ton pohjan leveyden mukaan tai vaikka jopa kapeamminkin. Ei olisi ollut haittaa siitä. Eli tämmönen. Siinä on Helkaman apupyörät. Täältä on kiinteillä lukkomutterilla ja pultilla. Ja täältä on siipimutterilla ja siipiruuvilla. Elikkä voi avata ja taittaa nämä tälleen taakse. Tämähän menee sitten leirissä pöytänä. Filmivanerihan olisi ollut tähän paremmin, mutta kun töistä otin tämmösen jätepalan, niin siellä ei filmivaneria ollut. Täällä on tämmönen toppari, että ahkion perää tulee tohon, niin se ei pääse tänne ruuveihin ja muttereihin naarmiin tulla. Täällä sitä mennään. Semmosen huomion tossa heti tein, kun tää on aika tämmöstä tiheetä metikköä, niin naruvetooseen verrattuna, niin aika kömpelö on tuo aisa. Mutta eihän tää metsään nyt ole tarkoitettukaan tämmönen ahkio. Siihen voi naruviriityksen kehittää sitten metsäretkiä varten. Mutta hyvinhän tuo perässä tulee ja alamäessä ei tuu kintuille. Hyvin luistaa vieläpä. Ahkiokärry on siellä Ainon sylissä vähän niin kuin. Sitten täytyy katsoa sitten, että senhän saa olla hihnoilla vaikka sitten kiinnitettyä siihen kuorman päälle. Mutta jatketaanpas tää mehtäpätkä tästä ohi ja laitetaan sitten takaisin kärryn päälle tuo ahkio. Joo, hyvin luistaa. Me ollaan tää metsäalue nyt kohta tultu läpi. Niin katsotaanpa sitten vielä se kiinnitys tohon, kärryn kiinnitys tohon ahkioon. Jos nyt haluaisin simuloida todellista tilannetta, niin Ainohan pitäisi istua tuossa kyyvissä, mutta mä nyt säästän itteeni ja Ainoa sen verran, että tein sen tyhjänä sen kiinnityksen. Mä uskoisin, että se onnistuu täytenä, kun mä tyrkkään sen perään siihen topparia vasten ja kiinnittää nuo hihnat, niin uskoisin, että onnistuu ihan hyvin. Raskaanlainenhan tuo on kisko, jos tosiaan se paino on yhtään tuolla keulassa, mutta täytyy pyrkiä pakkaa se ainakin siinä kuljetusvaiheessa, että painavimmat on siellä perässä. Se paino tulee silloin niille pyörille. No niin, eli tiellä ollaan. Voi kuulua autojen melua. Hyvin toimi ahkio. Eli tää on nyt kuljetuspitassaan tää kärry. Eli nämä vaan taitetaan tuosta tuolla lailla. Sitten otetaan siipiruuvit ja siipimutterit. Näitä olisi ehkä hyvä pitää varalta mukana, jos sattuu hankeen putoamaan, mutta mulla nyt ei oo kun nää pari. Ja siinä on prikaat tosiaan, että se ei juuttaa tohon puuhun kiristäessä. Siitä vaan. Ja Helkaman apupyörät jouduin ostamaan uutena. Mä Ainon vanhasta pyörästä otin, mutta ne oli niin huonolaatuiset ja tää kiinnitys
tanko oli niissä niin lyhyt, että päädyin sitten ostamaan ihan ja nää siis taitoin suoraksi nää apupyörät ja sitten kiinnitin tänne pohjaan. Niin täällä on tosiaan tää palikka, mihin tää perää tulee sitten tuolla lailla, niin se ei pääse tonne ruuveihin ja muttereihin naarmiintumaan tuo ahkia. Tuosta vaan. Noin ja sitten käännetään vielä aisa tuosta kyytiin. Siinä on valmis paketti. Ja tosiaan jos itse pakkaisi, niin tuonne perään se kaikista painavi. Koska jos se on täällä keulassa, niin sehän on tässä nostovaiheessa sitten raskas. Eli semmonen ahkiokärry. Yksinkertainen, mutta toimiva. Täytyy nyt viedä ihan kunnon painojen kanssa ehkä, jos retkelle lähtee, niin Aino painaa, paljon sä painaa? 22 kiloa. 22 kiloa, niin no se voi vähän enemmän olla talviretkeilyvälineet, varsinkin jos pidikkivehkeet on. Mutta uskoisin, että ihan mukavasti jaksaa tonne Päijänteen rantaa se kärryllä kiikuttaa. Siitähän on sitten köykäinen lähtee sivakoimaan. Me lähdetään Ainon kanssa. Lähdetäänkö me ruoanlaittoon? Joo, me lähdetään ruoanlaittoon. Seuraava video on varmaan sitten talviretki tonne Päijänteelle. Yhden yön retken meinasin viikon päästä tehdä, jos nyt ei jotain ihmeellistä tuu. Ja jääkelit pysyy semmosena, että siellä jäällä pystyy hiihtämään. No, siinä kaikki tällä kertaa. Nähdäänpä seuraavassa videossa. Moro!